Ota mukava ja rauhallinen asento. Voit istua lattialla ristiistunnossa tai tuolilla, selkä suorana, mutta rentona. Kädet voi olla polvilla, sivuilla tai missä ne vain ovat rennosti. Pidä silmät vielä hetken auki, pehmeästi katsoen suoraan eteenpäin. Nyt ota muutama iso hengitys. Nenän kautta sisään ja suun kautta ulos. Kun hengität sisään, tunne, kuinka ilma kulkee nenäsi kautta täyttäen keuhkosi. Kun hengität ulos, tunne miten ikään kuin lasket irti kaikesta ja miten lihakset pehmenevät jokaisella uloshengityksellä. Vielä pari syvää hengitystä. Nenän kautta sisään ja suun kautta ulos. Ja seuraavan kerran kun hengität ulos, voit hellästi sulkea silmät, jos mahdollista. Anna hengityksen palata takaisin luonnolliseen rytmiin. Heti alkuun voit nauttia siitä, että olet ottanut tämän hetken vain itsellesi, jättäen kaiken muun hetkeksi. Jos mielesi alkaa harhailla, se on aivan normaalia. Sillä miten kauan ajatus on harhaillut ei ole merkitystä. Aina kun huomaat ajattelevasi jotain muuta, ohjaa huomiosi lempeästi takaisin hengitykseesi. Nyt huomaa keho painautumassa tuoliin tai lattialle, missä istut tai makaat. Tunne, miten se tukee kehoa. Tunne, miten jalat painavat lattiaa vasten. Miten kädet lepäävät paikoillaan. Avaamatta silmiä, huomioi ympäristö ympärilläsi. Ehkä kuulet ääniä tai haistat tuoksuja ympärilläsi. Ehkä jokin ympärilläsi liikkuu tai kaikki pysyy paikallaan. Ehkä kuulet tuulen tai lintujen laulun. Mihinkään ei pyritä nyt vaikuttamaan.
Jos ajatuksia ilmestyy mieleesi, voit vain huomata ne ja antaa niiden liukua pois. Tuomitsematta tai miettimättä sen enempää, palaa hengitykseesi ja tähän hetkeen. Nyt voit ottaa hetkeä ja huomata, millaisia tuntemuksia kehossasi tuntuu. Ehkä keho tuntuu jostain kohtaa kireältä. Kireydelle ei tarvitse tehdä nyt mitään. Huomaa vain, miltä kehossa nyt tuntuu. Huomaa nyt hengityksesi, muuttamatta sitä mitenkään. Huomaa sen rytmi. Onko hengitykset syviä vai pinnallisia? Nopeita vai hitaita? Jos hengitystä on vaikea huomata, voit laskea kätesi hellästi vatsallesi, jos se tuntuu mukavalta. Silloin tällöin saatat huomata, että mieli on lähtenyt vaeltelemaan. Saatat miettiä päivän tapahtumia, jotakin tulevaa tai mitä vain epäoleellista. Varsinkin jos tunnemme itsemme stressaantuneiksi tai kireiksi, voi mieltä olla aluksi vaikea rauhoittaa. Jos huomaat mielesi ikinä harhailevan, huomioi se lempeästi ja palauta ajatukset hengitykseen. Nyt vähitellen, kun olet valmis, alat tuoda huomiota takaisin ympäristöösi. Huomaa, miltä kehossa tuntuu. Ja kun olet valmis, voit hellästi avata silmäsi.